Vapun aikaan tulee ehkä otettua kuvia. Aina kaikki ei mene suunnitelmien mukaan. Miten muistikortille ja sillä oleville valokuville käy, kun muistikortti tipahtaa vahingossa oluttuoppiin? Paikallis.tv testaa sen, niin sinun ei tarvitse. Muistikortin pulahdus oluessa ei näyttäisi vaikuttavan siinä oleviin kuviin. Kaikki on edelleen tallessa muistissa. Työtä kansalle, yrittäjien eläkkeet kuntoon, lähikoulut pelastettava, lohi palautettava. Mutta entäpä, jos muistikortti tipahtaa maahan ja muistikortin päältä kävelee koko vappumarssi kulkue? Paikallis.tv testaa. Tai entä jos MM-lätkän innostamana muistikortilla tulee pelattua katulätkää? Muistikortit kestävät kovaakin menoa toisin kuin kovalevyt, mutta paikallis.tvn testin jäljiltä näky on ainakin karu. Ja entä lopputulos? Tietokone ei löydä muistikorttia. Kotikonstein tältä muistilta tuskin pystytään enää vappukuvia pelastamaan. Katulätkä taisi olla sille liikaa. Muistikortti kesti kuitenkin hyvin uimisen oluessa. Ja sitten varoitus. Tässä ohjelmassa käytettiin olutupotustestissä mietoa ykkösolutta. Paikallis.tv ei takaa, että vappukuvat säilyvät muistissa vahvemmilla olutlaaduilla tai kuohuviinillä.